on kyllä jotenkin hyvää käyttöliittymäsuunnittelua, että niinku mä en sekaan tajunnut, että noita surmakoneita oli niinku yhteen 8, kun se valikko niinku defaulttasi siihen, että se näyttää tuota tokaalta riviltä, missä... Itsestämään. Se on hyvä, että muistutetaan perusmekaniikoista. Jos nyt otti sen perkin, että ne ottaa tosi kaukaa, niin mun täytyy ehkä hetken aikaa etsiä niitä. Pomppu ainakin haluaa korjata noita generaattoreita. Henksi taas on, ei ole aikaisemmin pelannut tätä. Se voi tehdä Katjan kanssa yhteistyötä. Flippeni taas todennäköisesti piiloutuu. Tää lähtee tiedustelemaan. No vähän parempi näkyvyys kuin mulla, kun mä kattelen first personista. Ha!
sadistinen ja mun pistämään seuraavaan vaan kun mun pistämään ansaa vielä itse. Se kiiloi nyt siihen ihme punaiseen kaappiin silleen ja Rami meni vaikka kuinka monta kertaa sitten. Mä en nähny kunnolla mitä punaisella. Joo, se on. Ja mä pyörin, että se on jossain lähellä, mutta... Siellä lopussa niin Rami oli siinä viisiä generaattorin viereen ja... Sitten... Niin kun mä olin ihan kulman takana... hiilaamassa itteen. Jaa! Ei mitään sinua. Eiks oo Eikö se ole 4-1 tappaja? Tässä ei ainakaan ole niinku, että pystyisi enempää lisäämään niinku loppuun. Niin. En tiedä. Joo, kyllä. Saa sanoa. Mut niin mietin, pitäisikö kokeilla jotain pikkasen tasoittavaa tasoitusta, että jos... En mä tiedä, mun mielestä toi oli kyllä ihan siis niinku, musta tuntui ainakin niinku ihan, tai siis niinku, ei mulla ollut sillä niinku mitään vaikeuksia. Niin, siis mä mietin vaan tota, että pitäisikö kokeilla silleen, että jos Survivorit saa jäädä samaan chattiin kuolemankin jälkeen. Joo. Silleen, kello. Oliks meillä joku sääntö, että ei saa? Joo, me oli, että kuolleet joutuu menemään pois. Mitä se tarkoittaa sitten, että kuolema saa ilmoittaa, missä tappaja on vai? No se ihan tyyliin joo, periaatteessa joo. Mutta siis mulla on ihan sama, siis se oli semmonen ehdotus, että niin, että... Pitäisikö semmoista kokeilla, että jos se tavallaan tois vähän tasapainoa tähän. Ihan miten... Joo. Niin no, sitä killeriähän ei voi kuitenkaan
tehtaata, vaikka olisi kuollut. Niin, niin. Mutta Flyppeni oli tosi lähellä paita tuossa äsken, että siinä oli niinkun... Miten sitä pakenee, jos se luukku on suljettuna, että no sitten ei enää viisi generaattoria käynnistämättä? Niin. En mä voi, mutta kun käynnistämättä generaattoria, niin ei ole aikaa, kun minkä käynnistää. Ja sitten kun niin käynnistämisessä yksi kestää niin pitkään, että kyllä. Se ei oikein maksa vaivaa. Onko se niinku siis tosiaan niin, että se... siis alkoiko toi niinku toi se loppuun aika, alkoiko se niinku ennen kuin Rami sulki sen luukun vai sitten kun Rami sulki sen luukun? Sitten kun luukun, se mä suljin. Okei. Okay. Joo. Mutta hei, Katja, olisiko Katja tappaja? Joo, voin minä sitten. Tää sopii sinulle todennäköisesti. Onko sitten niinku, onko se, miten tässä niinku hetkinen siis, se loppuaika alkaa joko silloin, kun ne survivorit nostaa sen portin, tai sitten kun tappaja sulkee luukun. Joo. Se luukku on ollut semmonen, että niinku, eikö se luukku ilmestynyt tyyliin vasta sitten, kun on niinku enää yksi survivori jäljellä? Se on aika juu, kyllä, kyllä. Sitten alkaa niinku se... Kyllä. Joo, kaikki muut voi paeta sen portin kautta, ja sitten jos viimeinen, joka on elossa, niin voi paeta sen luukun. Kyllä. Okei, okay, mä unohdin toihan täysin. Okay. Mä vaan korjaan niitä vitun generaattoria. Okei, okay, joo. Okei, no sitten joo. Vaan vettä syytun luukku. Okei. Okay. 0 expaa vaikka pelaamme sitten tuntikausia. Ei oo kyllä hyvää progressiosysteemi tässä. Ei. Joo. Kustan keinästi, joo. Niin, Katja tappaa ja me selvitetään. Tai kuollaan sitten. Joo, ja otetaan semmonen uusi sääntö, että kuolleena saa olla samassa chatissa. Siinähän ei siis näe sitä, että pystyy spektaan sitä tappajaa. Niin, sä vaan näet niinku sellasenaan sen toisen. Sä voit muita survivoreita. Et sä oikeastaan voi kertoa kellekään niinku mitään, mitä se ei niinku jo itse omalta ruudultaan. Jenne, mä olin tää aina ollut siis, oli mikä peli tahansa, niin mä aina ollut hyvä piiloutumaan. Kumpa juttu. Ja jää kuolemaan myös Half-Lifeissa. Jäämään asioiden alle. Half-Life, joo, siis se murskautuminen on Half-Lifeissa. Mites toi niinku... Mulla jäi vähän vielä MR-ksi, että miten toi kuolemismekaniikka menee. Että oliks se, että niinku niitä koukkuuripustuksia, jos kertyy kolme, niin sitten niinku kuolee, mutta... Sitten sä jos niinku... taistelee sitä vituun niitä piikkejä vastaan, skinnillä tuota... Joo. Joo. Niin siihen, tota... niinku siihen kuolee välittömästi, jos sen kusee. Itse asiassa ei, mulla... Mä tinkin... Mä siis kuolesin mä äsken välittömästi. Joo. Okei. Okay. Mä missasin semmo tota aiemmassa pelissä, missasin sen ekan ihan täysin niinku... Ihan sellainen, kun en mä tiedä, mitä se tapahtuu. Niin, siis okay. Tää lähtee. Noni, nyt alkaa. Joo, mullakin äsken niinku... Kun oli just sen takia, kun mä googlailin jotain perkkejä siinä. Eli mennäänkö me... Onko meillä jotain taktiikkaa, mennäänkö me samoille generaattoreille? Eri generaattoreille kaikki. Se, joka joutuu sen hyökkäyksen kohteeksi, yrittää pitää sen aktiivisena mahdollisimman pitkään. Okei. Okay. Joo, yritetään pitkää peliä pelata. Tietysti me ei tiedetä, mikä tappaja sieltä tulee. Trapperi on se helpoin, mutta niin tuolla voi olla jotain muutakin. Tuo on vähän vaikeampia pelata ne muut. Se on kuitenkin ottanut sen kummituksen luultavasti tuo Katja, jos mä pohdin, että se on niinku semmoinen. Onko ne pitääkö niitä maksaa vai onko tässä niitä elokuvapahiksia? Elokuvapahiksista pitää maksaa niinku Pinheadista. En saanut pelata Pinheadia, olin pettynyt. 0-5 peli. Pinheadin pelaaminen olisi kyllä ihan tyylikästä. Eikö se... Mikä... Hellraiseri. Frank Zeta vai se, jolta nahka otettu vekeä. Niin. Eikö se olisi enemmänkin se slasheri siinä? Se olisi aika Pinheadin on vaan se, joka ilmestyy siinä vaiheessa, no kun paska on jo osunut tuulettimeen. Kyllä. Mä en tiedä niistä jatkoa, siis, eikö ne mennyt niinku enemmän siihen, että ne Kenobitit sitten oli niinku semmosia, ne tulee ja murhaa. Joo. Ai talvi. Ekansa se oli vaan sitä, että voi haluta kokea samaa nautintoa ja tuskaa. Okay. Me voidaan järjestää tämä. Okay.
Tuolla on isossa talossa ilmeisesti generaattori saman tien. Joo, vittu täällä näkyy näitä generaattoreita hyvin. Täällä on niinku kolme ihan vieressä. Jokainen ottaa yhden kenen. Jokainen ottaa yhden kenen. Amarhi kun parami mun perästä. Mennään. Mä oon generaattorin viereen, mitä? Okei. Jos me jakaan tuon kahteen kiinni, mä jäät. Nää generaattorit on ihan uskomattoman lähellä. Tappaja näkyy, tappaja mun lähellä. Tappaja on siellä kolme generaattorin lähellä. Okei. Joo. Joo, siellä se hiihtelee. Mä en sille mikä on lähinnä mua. Mä otan tänne. Mukaan auta. Vittu, se ei oo avannu mua! Lähe toiselle paikalle. Okei. Mä oon puhuttu, se ei oo avannu mua! Voit saa. No niin. Se meni pois talolta. Just tän takia. Lähe. Joo. Huntress. Arpesin korjaamaan. Huntress, arvasin. Joo, koska latoa on kuulunut, että se räilee täällä. Kerro, kuinka talo kuuluu kuvalla. Se on lähellä. Se on mun piiloudu. Johdataan sen talon. Okei, se lähti heksin perään. Ai se viheltää. Ai, se taiput kiinni. Se taiput kiinni. Toi hyrä. Joo. Se on täällä on toista puolella. Mä oon talossa sisällä. Arvasin. Joo, se sun perässä. On, se on mun perässä. Älä juokko tänne, että mä korjaan täällä kenellä. Siellä sä pääsit löydä työmään. Pitkä räjähti täällä. Se on... jahtaa mua niin. Joo, se on vähän... Se jahtaa mua. Se jahtaa mua edelleen. Älä tuu tänne missä vaan. Älä tuu tänne missä. Joo, okei, mä menen talolla. Se on muuten ihan sun vieressä. Pääsin vapaaks, mä yritän johdattaa sen talolle takaisin. Mä saatan ihan justiin sen generaattori. Se on sen pakon muuri. Se sai mun kiinni. Se ei kiinni. Tulee nurkan takaa, se on pistämässä mua autoon. Tämä kuoli. Mä oon vielä sinittelen. Se on täällä sacrifice. Arvasin, että Katja ottaa. Se vaan pyörii tuolla, se vaan peittaa. Tää mieltä mä oon tehnyt sun peittaa. Juokse. Sitä. Aika tarttua. Jos sai pelastettua. Ikkuna. Okei, mä tein virheen, mä oon täällä vitun talossa. Pompo perässä. Se oli hauska kyllä. Nyt
se ei lähti, ei lähtenyt lähempään loppuun vaan. Ja se on jäänyt. Mä hiilaan. Voi mennä tänne. Sitten mä hiilaan. Haukottelen sen pois. Okei, se on perässä. Tulee! Juokse! Nyt heittää! Mikä eri suunta? Toinen kiertää takaisin. Sieltä voi tiputtautua alas sieltä. Kai se on sun kannattaa. Tää oli flippelin perässä. Okei, Arttu kannattaa mennä takaisin niin laitteen. Okei, nyt se tulee sun kopin eteen. Mistä ne tiesi? Sillä on pakko olla joku merkki, mikä valjastaa teidät. Mitä ne tiesi? Sillä on pakko olla joku merkki. Saatto nähdä myös jostain verin jäljistä. Joo. Nauti. Eikä mä en näe nyt itse se... Näetkö mä Artun puolella kaukana? Korjaa. Joo, mä näen Artun. Se pyörii niin kun susta vasemman yläviistoon, johon niin kuin susta tässä mun ja talon välissä nyt. Joo, se vaan pyörii tässä, se etsii, se ottaa, että se tuttu tai noin, niin... Kodessa vitun generaattori. Okei, nyt se voi nähdä tuon. Okei, se tulee sun kimppuun nyt. Jos on tulossa aika lailla nyt kimppuun. Ei vittu. Joo, se näkee sun. Mä takaan. Jaha, se on kuollut. Eli nyt tänne spammasseen. Niin kuulostaa siltä, että sun kannattaa hakea sitä, koska... ...lähtee odottelemaan sitä. No mä oon jo sovella. Lopeta toimintaa. Please! Hell yeah! Onko sitä mitään pisteellä? Aika älykästä! Mihin sä vittu oot menossa? Juokse! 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 Nyppeli iski jälleen. Tää näkyy, että oli ihan pelkästä toi niinku... Toi, se pystyi heittämään noita kirveitä. Joo. Ne ei siis lentäni yhtään mihin. Joo, mäkin näin, että kyllä lentelin, mutta ei kertaa, että se on niin. Joo, se niinku ei. Toinen niin kuin katumaahan, koska silloin kun Henry oli siellä kellarissa, niin silloin mä pystyin vaan niin kuin avaamaan sen kaapin ja ottamaan kaveri sieltä suoraan ovalle. Garden of Joy, hauska paikka, hauska nimi. Joo, tää näyttää just semmoista. Ihan 5/5 nimi. 5/5, joo, tämmönen outo ulottuvuus. Joo. Täällä se jahtaa. Toki
tulee. Mihin suuntaan se meni siitä? Tää se menee tuolla mun takaa, nyt tänne taloon sisälle. Hyvä. Isoa taloa vai siihen vajaan, mikä oli siellä moottorilla? Isoa taloa. Se on muuten tiellä nyt. Vajaa, tiellä. Mitä? Se teleporttaa. Joo.
Poppona ei huono piste tällä kertaa. Poppona on ensimmäinen näissä pisteissä. Mitä ihmeessä mä sain huonot pisteet, jos mä niinku henkilökohtaisesti korjasin jotain 3 generaattoria? Mä en ymmärrä kyllä. Niin, siis tää oli niinku selviytyjänä ihan kepoisesti mun paras. Joo. Paras peli tähän mennessä. Et mä niinku korjailin vaan generaattorit toisensa perään, mutta sitten pisteet jos perustuu johonkin. Joo, en tiedä kyllä. Tommi, mitäs tuntuu nyt Flipper? Tota, kun se kesti vähän aikaa sitten tota... se oli hyvänä alussa, kun mä niinku... Mä siis kävelin. Ihan sellainen vaan, että halusin vaikuttaa teatraaliselta ja niinku nauttia sitä hetkestä. Tosin mä huomasin 2 valmiutta generaattoria jossain vaiheessa, että ei vittu, teille alkaa paljon kohdalla. Joo. Vasta täältä, että tarvitsisi äkkiä. Ja nyt pitää äkkiä. Mä korkasin niitä ihan helvetillisellä kiinni. Joo, ja sitten se alkoi tuntua sellainen niinku kauhelmalta oikeesti. Joo, mä tota, ajattelin, kun mä luettiin vähän tämän tyypin, että ei voi mennä, niin mä ajattelin, että jotain painajaisia ajattelin, että no, tähän on pakko käyttää. Jos seksi oli sekasin ihan koko ajan. Joo, mä olin ihan sekasin, mä olin niinku ihan psykoosissa menossa. Joksin kiltua karkuun ja oli sulle ihan, että mä pääsin puristamaan. Teikö sä itsestäs klooneja vai oliko ne vaan noita painajaisia? Siis tota, se oli aika ennen, koska mä näin, että mitä vittu tää, vitsisko tää peli, kun mä näin niinku omaa hahmoa niinku spavanaamaan sinne eri puolelle mappia, että mitä vittua, ja sille siinä ei ollut mitään niinku, siinä ei ollut mitään semmoista efektiä, ne vaan niinku ilmestyi. Niin. Näyttää just, että vittu, se oli niinku sit vaan, jos se olisi ollut T-poseessa, niin se olisi ollut kirsikkahakku päälle. Joo, oli niitä painoja siellä. Niin sulla on sellainen niinku AO-efekti. Se painajainen, missä niinku toimii kyllä. Tai se on niinku, sitä ei pysty väistämään mitenkään tai eli ole tarpeeksi kaltana vaan. Se on vähän OP ehkä. Ja mä sain Deviousness. Sain paljon pistejä siitä, käytin noita voimia. Mut joo, tota no niin, no se oli aika... Siis mä luulin, että ei vittu, mä hävisin tän pelin, että kohta kaikki on korjattu ja kaikki pääsee pakkaan. Mä en tiedä, miten se tapahtui, niin kuin, että jotenkin te ette saanut niitä sitten enää se loppuvaiheessa korjattua. Se varmaan on, että me oltiin lopussa kaikki niin supuussa. Ja toi alkku meni ihan helvetin paljon meidän puolella, kun te olitte kaikki muut jossain toisella puolella karttaa. Ja mä olin siellä omassa nurkassa vaan ihan kaikessa rauhassa fiksailemassa generaattoreita. Mutta okay. Sitten lopussa, kun oli se yksi jäljellä, me yritettiin niin kuin 3 kimpassa sitä viimeistä fiksata hirveällä kiireellä. Okei. Okay.